iltaa, hyvät katselijat. Lähetyksemme alkaa. Epäilemättä olemme uuden aikakauden, planetaarisen aikakauden kynnyksellä, ja lienee vain ajan kysymys, milloin ensimmäinen avaruuslaiva lähtee kohti kuuta. Suomessa ja maailmalla eletään vuonna 1957 toiveikkaissa tunnelmissa. Maassa on uusi presidentti, sotakorvaukset on maksettu ja ahkera töiden paiskiminen alkaa näkyä kansalaisten kukkaroissa. Varustamot Buure, Suomen höyrylaivaosakeyhtiö ja ruotsalainen Svea oivaltavat, että Suomen ja Ruotsin välille tarvittaisiin pian lisää laivoja. Niinpä Turussa perustetaan toukokuussa 1957 kolmen varustamon yhteinen tytäryhtiö Oy Siljavarustamo, AB Siljarederiet. Siljaksi kastettu laiva alkaa ajaa Turku-Tukholma-väliä. Minusta on ihanaa, kun saa istuutua valmiiseen ruokapöytään. Minä tapaan jännittävää matkaseuraa. Musta tulee isona kapteeni. 4 lippua Tukholmaan, Ruotsin laivoilla. 1960-luvun alussa Silja saa Turku-Norrtälje-linjalleen ensimmäiset oikeat autolautat, Skandian ja Nordian. Kesäisenä päivänä tapaamme ensimmäisen lähtevän laivan Turusta. Se edustaa uutta nykyajan turismin mukaista laivatyyppiä, autolauttaa. Niissä on elokuvat, kampaamo, sauna ja leikkihuone. Matkan huippuhetki on lounas voileipäpöydästä, jossa moni suomalainen kohtaa ensimmäisen katkarapunsa. Merimatkaan kuuluu aina hyvä ateria. Onhan meri-ilma terveen ruokahalun verraton virittäjä. 60-luvun loppupuolella huvit ja herkut houkuttelevatkin laivamatkalle yhä useampia. Merimatkan perspektiivit ovat monipuolisia. Yllätys ja nautinto seuraa toistaan. Ja pian levittäytyy eteen vieras metropoli kuin satujen toivekaupunki. Jos on tarpeetonta liikuntaa kaipaava nuori ihminen, on diskoissa valinnan varaa. Niitä on viime aikoina syntynyt lähes 40. Vuonna 1970 keksitään yhtiön tunnukseksi hylje. Toinen onnenkantamoinen sattuu mainosmusiikkia etsittäessä. Kuunnellaan lukuisia kappaleita. Kerrotaan, että valituksi tulee lopulta ranskalaisen Francis Leen sävellys elokuvasta Mies ja nainen, koska se on halvin. Kun arkipäivän paine kasvaa liian kovaksi, lähde Silja Linen valkoisella laivalla, Tukholmaan ja takaisin. Se helpottaa. Monet tämän päivän laivamatkan itsestäänselvyydet kehitetään 70- ja 80-luvuilla. Matkustaja saa pitää saman hytin meno- ja paluumatkalla. Kokousmatkat syntyvät. Tarjolle tulee hotellipaketteja Helsingistä, Turusta, Tukholmasta ja kauempaakin. Alakarteruokailu tulee voileipäpöydän rinnalle. Kyllä mä sanoisin, että ruoka on monille ihmisille varmasti tärkein osa matkaa. Ja tiedän, että monet tai suurin osa meidän matkustajista hakee jotain ekstraa, jotain sellaista, mitä Suomesta ei joka päivä saa. 90-luvulla Silja Line tuo Helsingin linjalle 2 ennennäkemätöntä alusta, Serenadin ja Symphonin. Itämeren ensimmäinen loistoristeilijä, Silja Serenei. Niiden keskellä kulkee 140 metriä pitkä Promenade-kävelykatu, jonka varrella ovat ravintolat ja kaupat. Fantastinen laiva. On kulunut 6 vuosikymmentä Siljan perustamissopimuksesta. Moni asia on muuttunut ja omistajaksi on tullut varustamojätti Tallinn Group AS. Yhtiön laivoja on modernisoitu matkustajia kuunnellen. Hyttejä, yleisiä tiloja ja ravintolakonsepteja on uudistettu vastaamaan nykyajan standardeja. Laivat ovat kelluvia ostoskeitaita lukuisine myymälöineen. Ja ravintolavalikoima palvelee niin pikaisen polttoaineen kuin hienostuneiden makuelämysten etsijää. Lisäksi Siljalla seilaa ennätysmäärä kansainvälisiä matkustajia. 2010-luvulla asiakkaita palvellaan niin mobiililaitteissa kuin sosiaalisessa mediassa.
Hyljelogo on muuntautunut kaikkien rakastamaksi Harri Hyljen maskotiksi, jota lapset eivät lakkaa halaamasta. Olla ikkunasta katsomaan kun maisemia ja toisia laivoja, kun ne menee ohi. No, parasta risteilyllä on se, että voi ottaa irtioton arjesta. Laivamatkan ilo ja sen odotus ovat samoja kuin vuonna 1957. Meri on edelleen sininen ja kauneimmat laivat valkoisia. Tule juhlimaan kanssamme.